No niin, palataan vielä hetkeksi Kadyn naisjoukkueen kauteen. Olemme saaneet erikoishaastattelun Siiri Perälän. Kady voitti siis naisten ykkösen vain yhdellä tappiolla ja voitit itse pistepörssin. Mikä oli Kadyn menestyksen salaisuus? No meillä oli aika laaja rinki ja erittäin hyvät valmentajat, että ei varmasti ole muilla naisten ykkösen eikä varmaan liigajoukkueillakaan semmoista tilannetta, että miesten liigajoukkueesta kolme valmentajaa, kun meillä oli Kalliokoski, Kaihlajärvi ja Nippe Laitinen siinä mukana, niin saatiin erittäin laadukasta valmennusta ja oltiin osaavissa käsissä. Jesse osasi rakentaa meidän kentän pelaamaan just sillä lailla, että siinä mun vahvuudet tuli ilmi ja sai suht vapaasti pelata siinä kentässä ja näin hyödyntää niitä omia vahvuuksia. Ja olihan meidän maalivahtityöskentely erittäin hyvää, että ei ilman Marttaa oltaisi kyllä tässä tilanteessa. Että aika monesti me jätettiin Martta vähän yksin, mutta Martta sitten hoiti siellä maalilla tarvittavat torjunnat tähän liiganousuun. Kerro hieman tulevaisuuden suunnitelmistasi. Mitkä ovat tavoitteesi futsal-pelaajana tulevaisuudessa? Totta kai kesä menee reenatessa omia heikkouksia ja myös niitä vahvuuksiakin reenataan, että ollaan sitten valmiina tulevaan kauteen, joka sitten syksyllä alkaa. Ja toivon mukaan saadaan vähintään yhtä hyvä joukkue, mitä tällä kaudella meillä oli kasassa, paljon pelaajia. Ja toivon mukaan jostain vielä löytyisi hyviä täsmävahvistuksia. Omat selkeät tavoitteet on kyllä maajoukkuessa. Jos ei vielä ensi kautena, niin sitten mahdollisesti sitä seuraavana. Ja toivon mukaan liigassa tulee pärjäämään. Ja olisihan se siisti joskus ulkomailla pelata, mutta saa nähdä, miten tämä naisten futsal kasvaa ja nostaa suosiotaan. Toivoa sinulle jatkoon ja kiitos haastattelusta. Kiitos.